Katsotaan tällä videolla, miten käytetään Adobe Connect-ohjelmaa. Eli Adobe Connect on tällainen etäluento- tai etäkokousjärjestelmä, jonka kautta nimenomaan voi osallistua etänä vaikkapa luennolle tai kokoukseen. Toimii ihan selaimen kautta, eli kun vaikka järjestetään luento, niin luennoitsija-opettaja ilmoittaa sen osoitteen, mistä pääsee liittymään, ja sen jälkeen, kun se osoitteeseen menee, niin se näkymä on yleensä suunnilleen tämän näköinen. Tänne voi liittyä ihan vieraana, eli silloin vain kirjoitetaan se oma nimi tähän. Tai jos on käyttäjätunnus, esimerkiksi on Hamkin tunnukset, niin silloin voi liittyä tällä Haka-loginilla, joka sitten kysyy sitten siellä ne omat käyttäjätunnukset ja salasanat. Liityn nyt tällä kertaa kuitenkin tänne vieraana, eli laitoin tuohon gestiin ja oman nimen sinne ja sitten vain menen sisällä. Eli nyt tilanne on se, että kun tänne huoneeseen mennään, niin siellä on sitten valmiina jo tämä huoneen niin sanottu host, eli joka pystyy siellä sitten esimerkiksi jakamaan näyttöään ja antamaan mikrofoneja osallistujille ja niin edelleen, eli hallitsee sitä huonetta. Nyt minä olen täällä vieraana, eli näkyy täällä, että olen participant, eli osallistuja. Minulla nyt ei ole vielä puheoikeutta. Chattiin voin kirjoittaa. Ja sieltä sitten tietenkin osallistuja, joko host tai kuka tahansa muu osallistuja voi vastata. Näin. Ja nyt jos minulle annetaan mikrofonioikeus, eli host sen antaa, niin tänne tulee ilmoitus siitä ja täällä ylhäällä näkyy tuo mikrofonin kuvake, josta saan sen mikrofonin sitten päälle. Eli alussa mikrofoni on pois päältä, se on tuollaisena harmaana. Ja täältä kun klikkaan, niin tuosta kun allow valitsen, niin nyt se sitten on päällä ja näkyy siinä, että tuolla mikrofoni on vihreä ja kun puhun, niin täällä nämä aallot sitten menevät siinä kuvakkeen perässä. Ja täälläkin kannattaa nyt sitten, kun itsellä ei sitä asiaa ole, äänellä asiaa, niin pitää se mikrofoni mykistettynä, eli klikata tuota mikrofonia uudestaan, niin se mykistää. Eli aina klikkaamalla tuo mikrofoni vaihtaa tilaa mykistetystä auki olevaksi ja päinvastoin. Sitten täällä on tämä viittaavan ukon kuva, eli täällä voi tavallaan pyytää puheenvuoro, kun tästä klikkaa, niin siitä menee tieto tuonne hostille, että nyt joku haluaa sanoa jotakin, ikään kuin viittaisi. Täältä löytyy myös sitten muita tällaisia kuvakkeita tai tämmöisiä. Voidaan esimerkiksi järjestää tavallaan pieni äänestys, jossa sitten vihreä painamalla sanotaan, että kyllä ja punaista painamalla ei ja niin edelleen. Eli täällä on muita tällaisia tavallaan pikkuviestejä, mitä voi hostille sitten ja muillekin lähettää. Jos painan täältä vaikka tätä vihreää nappulaa, niin minun nimeni perään tuonne tulee sitten se sama merkki, mikä tuolla valikossa oli. Jos host jakaa näyttöään tai kuka tahansa, kenellä siihen on oikeus, niin se tulee tosiaan sitten näkyville tähän ruudulle ja voi sitä seurata. Tavallisilla osallistujilla ei ole tätä näytönjako-oikeutta olemassa, mutta jos host päättää nostaa tuohon presenters eli esittäjäryhmään, niin silloin sen oman näytön jakaminen on mahdollista. Tässä kaikessa lyhykäisyydessään tämä Adobe Connectin käyttö, siinä ei mitään sen ihmeellisempää ole.